Ai, tää oli jo päällä. Loistavaa. No sitähän me voidaan aloittaa. Eli tervetuloa tämän vlogin pariin. Tänään on suuri päivä monelle opiskelijalle, kun amislaiset ja lukiolaiset valmistuvat. Mä oon siis tosi ylpeä teistä jokaisesta, joka on valmistunut, koska te olette tehnyt aivan merkittävän työn sen eteen, että te saatte toisen asteen koulutuksen tehtyä. Tästä se elämä lähtee alkuun ja työ, elämä, tahi, koulutus on teidän seuraava askel. Ja mä oikeesti kannustan teitä jatkokouluttautumaan, mutta jos te lähdette työelämään, niin mä oon ihan yhtä ylpeä siitä. Aivan mahtava juttu, että te olette saaneet toisen asteen opinnot suoritettua. Vaikka et olisikaan ylpeä omasta suorituksestasi, niin tiedä, että moni jättää koulun kesken ja sinä olet tehnyt ihan hirveän työn sen eteen, että sinä olet saanut toisen asteen koulutuksen tehtyä. Te, jotka ette valmistuneet vielä tänä keväänä, niin muistakaa, että tehkää hirveästi töitä sen eteen, että te saatte tehtyä opinnot loppuun asti. Se ei vaadi paljon ja se vaatii vaan omaa päätä, omaa päättäväisyyttä. Ja mä uskon, että kun te laitatte pään siihen, niin te selviätte kaikki. Mut vielä kerran onnea kaikille ylioppilaille, kaikille amislaisille, jotka valmistuitte tänä keväänä. Aivan mahtava suoritus. Aivan uskomatonta. Mä oon niin ylpeä teistä kaikista. Nyt on varmasti mukava aloittaa kesä, kun tietää, että toisen asteen opinnot on vihdoin ja viimein suoritettu. Olisi sitten amis, olisi sitten lukio, olisi sitten kaksoistutkinto, niin nyt ottakaa rennosti koko kesä ja nauttikaa. Mutta onnea, onnea, onnea teille kaikille ja kiitos, että seurasit tämän vlogin loppuun asti ja me nähdään sitten seuraavalla vlogilla. Mutta vielä kerran onnea ja kiitos ja moi!